Mä tuossa vähän ajattelin, että en kyllä tee videota tästä, mutta sitten päätin, että olisi nyt pöliä, jos en tekisin, niin tässä tulee. Eli ennen tätä videota me on varmaan seikkailtu tuolla auton takapäässä niiden vetoakselien kanssa. Ja ne on sinne kaikki laitettu hyvin ja mä sain sen homman niin kuin valmiiksi ja olin laittamassa kaikkea nippuun ja sitten olin laittamassa tätä kuskin puolen takarengasta tuonne paikallensa ja sovittelen sitä siihen ja totean, että niin, tämä ei oikein mene tähän kiinni, tähän niin kuin pyörän napahan. Että tosiaan kun tuli sillä lekalla sitä hakattua sitä vetaria sieltä pois, kun se oli aika lujassa, niin mähän on sitten soikeaksi sen hakannut myöskin sen sen kiinnityspinnan siis sen, siinä navassa, mihinkä se vanne tulee, se keskiö. Niin. Joo. No mä otin sitten vasaraa ja naputtelin sitä ja koitin vähän viilatakin ja muuta ja sain nyt se jollakin lailla, että siihen ehkä niin kuin saa tuon pyörän laitettua, mutta mä oon kyllä kohtuu varma, että jonkinmoista tärinää siitä on luvassa sitten, että ei se millään varmaan ole niin täydellisesti onnistunut semmoinen fiksailu ja muutenkin vähän tommonen, että onkohan se nyt ihan ok ja näin ja mitähän sille laakerillekin kuuluu ja näin, niin päätin sitten, että vaihdetaan. Eli vielä ei tullutkaan tämä homma valmiiksi, vaan jatkuu jatkumistaan ja nyt sitten tosiaan otetaan se pyörän napa tuolta irti ja vaihdetaan se ja laakeri tuonne uuteen. Niin josko sitten pääsis vähän taas kokeilemaan ajamista tällä autolla, jos tämä kaikki siis onnistuu. Mutta niin, tosiaan, täällä mulla on tätä projektia varten sitten tosiaan laakeria, siellä on tämä lukkorengas ja näin, mutta tuolla on tuolla E87 takalaakeri, niin se on ihan tällainen ihan laakerin näköinen laakeri, että tämä ei ole siis mitenkään niin kuin siinä tavallaan niin kuin siinä navassa kiinni niin kuin pysyvästi, vaan no, on se aika pysyvästi, kun se siihen sitten isketään, mutta kuitenkin niin erillinen osa, niin se on tässä. Se oli Fagin toi kyseinen laakeri ja sitten tää oli Mapko, tämä nyt sitten tämä napa, mikä mulla on täällä, niin tämä on vallan hieno tietysti ja tässä nyt sitten tämä kiinnityspinta vanteelle on tässä niin kuin kunnossa, että kun tätä ei ole kukaan vielä takonut tästä, niin katsotaan, jos se vaikka pysyisi semmosena sitten. Mutta tämä ei siis ole mikään nyt helppo ja miellyttävä projekti. Mä voin heti sanoa, jos joku haaveilee, että olisipa kiva huvikseen kun vielä tehdä tuotakin, niin ei ole. Ei ole kiva projekti. Tähän on kyllä oikeastaan niin kuin 2 tapaa tämä homma suorittaa, ainakin, voi olla enemmänkin, voi olla tosi villejäkin tapoja, mutta 2 semmoista järkevää, mitä mä tiedän, niin ne on se, että mä voisin ottaa tuon kokoisen olka-akselin sieltä ulos, purkaa siis, ottaa siitä tukivarret ja muut irti ja mä saan sen klöntin sieltä käsiin vähän samaan tyyliin, mitä Teslassa silloin vaihtelin niitä niveliä siihen olka-akseliin, niin se olisi yksi, ja mullahan on se prässi ostettuna sen takia, että mä voisin sitä hyödyntää. Sillähän olisi tosi nätti sitten se napa ja laakeri kyllä sitten vaihtaa siihen sillä prässillä. Mutta jos tekee niin se johtaa tietysti siihen, että sitten menee kulmat, miten sattuu tuolta, ja sitten pitää käydä nelipyöräsuuntauksessa sen jälkeen. Ja se aina maksaa rahaa, ja rahan maksaminen on ikävää. Mutta tämä toinen tapa, mitä mä meinaan nyt tässä käyttää, niin on siis se, että se pidetään kaikki osat siellä autossa kiinni, ja koitetaan nypätä siitä se napa ja laakeri irti niin kuin autoon päin, ja sitten uusi tilalle. Ja siihen tarvitaan sitten vähän apuvälineitä, ja niitä mä oon hankkinut, ja ehkä mä säästän sitten siinä, että mun ei tarvitse viedä autoa nelipyöräsuuntaukseen, jos kaikki onnistuu, mutta mä oon sitten rahaa käyttänyt niihin työkaluihin vähintään saman verran, että ei tässä kyllä nyt sillä lailla mitään säästetä. Mutta työkalujahan aina pitää olla ja niille voi olla käyttöä myöhemminkin ja varmasti onkin. Ja sitten ei seuraavalla kerralla harmita, kun on jo olemassa kunnon työkaluja eikä tarvitse ruveta sitten millään niin kuin vasaralla ja ruuvimeissillä sitten niitä hommia tekemään. Mutta katsotaan nyt ensin mitä mä hankin. Eli tuossa on 3 tuollaista punaista laatikkoa. Kaikki ei ole samasta paikasta. Nuo 2 ylintä on tällaisesta verkkokaupasta, joka tuolta Kiinasta käsin operoi. Ja en tiedä, voi olla, että olisi ollut joku yhteistyömahdollisuuskin, kun aiemmin ovat joskus lähestyneet kyllä, mutta jotenkin ei tuo aikaa viritellä, niin sillä mennään, että omaa rahaa käytetään. Ja tuolla sitten on kotimaisesta kivijalkaliikkeestä sitten tuo alimmainen laatikko, niin kurkataan toi sisältö. Tuossa on ensin nuo 2 laatikkoa, eli nuo on tuollaisia vähän niin kuin laakerin ulosvetosatsia, että tuossa on oikealla tämä, niin vähän ehkä tommosille niin kuin pienemmän kokoluokan laakereille. Siinä on ihan tämmönen veikeä tämä systeemi, että tämä ei ole 1 palasta, vaan tämä on 3 palasta tämä pääty, mikä pannaan sinne laakerin toiselle puolelle ja sitten tämä
pultti, mikä menee sinne sisälle, niin siellä on semmoinen niin kuin neulakärki, mikä sitten levittää tuon kiristettäessä. Eli tuon saa pukattua niin kuin ulkopuolelta sinne laakerin läpi ja sitten tiukennettua, niin se laajenee ja sitten vedetään pihalle. Ja sen takia tuossa on toi pieni liukuvasarakin sitten ja sitten on tällainen ulosvetäjä myöskin tuolla. Tuossa on vähän tulee toisenmoinen satsi sitten. Tässäkin ideana enimmäkseen laakereita tuolla kiskoa pihalle, mutta tällä varmaan voi ehkä pusliakin saada pihalle. Olisin nostanut vielä semmoisen erillisen puslasatsin, mutta semmoista ei ollut, se oli loppu. Mutta katsotaan, tää voisi ehkä olla, mä luulen, että tässä ei ole niin isoa, ehkä, no en tiedä, voi olla, että saa tällä tuon laakerin, mutta tuolla nyt varmaan ainakin saa tuo vähän jytkympi muutenkin tuo setti sitten. Mutta se, mitä noilla kummallakaan ei oikeastaan niin kuin saa, niin sitä pyörän napaa ei kyllä oikein saa noilla sieltä vedettyä. Eli siihen tarvitaan nyt eri työkaluja. Sen mä kävin sitten tänään tosiaan hakemassa, mikä on tuossa pitkässä laatikossa. Eli kun tämä pitäisi nyt niin kuin vetää, se on ihan tiukalla sovitteella siellä nyt kiinni, kun täältä tämä vetoaksila on sen verran pukattu tuonne sisälle, että se ei tässä ole kiusana ja siitä on otettu se mutteri pois, niin sen jälkeen tätä ei oikeastaan niin kuin pidä tässä mikään muu siellä laakerin sisällä muuta kuin, että se on sinne vain tiukasti sovitettu sisälle. Mutta kun me ei nyt saada mitenkään niin kuin täältä työnnettyä, niin kuin saisi sillä niin kuin tästä niin kuin vedettyä tätä ulos. Toki jos se vetari olisi tuossa ja mutteripaikalla, niin teoriassa kyllä. En tiedä, onko se sillä oikein hyväksi. Mutta ei me tehdä nyt sitä, niin nyt sitten ajatuksena olisi niin, että meidän pitää saada jotakin tähän kiinni, tähän napaan ja riuhtasta sitten oikein kunnolla. Tämä nyt sitten olisi tällainen liukuvasarasetti ja siinä olisi semmoiset vehkeet, että tämä kai sovitellaan tänne niin kuin näihin pyöränpulttien kohtiin ja kiristetään siihen ja tuohon keskelle sitten laitetaan tämä liukuvasaran toinen pää kiinni ja sitten aletaan paukuttelemaan sitä ulospäin sieltä. En ole tosiaan tuommoista aiemmin omistanut, niin tuo voi kyllä olla muutenkin ihan hyödyllinen muihinkin hommiin kuin vain tähän kyseiseen, niin toivotaan, että siitä olisi apua. Vähän semmoista niin kuin kun katsoo, kun sitä ihmiset käyttää semmoista epätoivoisen olosta toimintaa se on, niin mä luulen, että epätoivoiselta se alkaa tuntumaan siinäkin kohtaa, kun mä rupean sitä käyttämään. Ja hei, se ruosteinen taka-apurunkokin on saanut vähän rakkautta. No niin, mä sain eilen illalla nuo kotelusuojat tuonne sumuteltua palkkien sisälle ja ulkopinnoille, niin katsotaan näkisikö tuonne yhtään, että miltä se nyt näyttää. Juu, siellä sitä on. Sehän aika toista väritöntä, no vähän semmoista kellertävää se on. Kyllä se nyt vähän näkyy tuolta, että mihinkä sitä on laitettu, mutta vain hyvin rajallisesti näkyy. Että tässäkin pinnassa sitä on tuossa apurungossa toki sisällä myöskin. Mulla oli se pitkä pilli, millä sai hyvin tonne sitä syötettyä sitten joka paikkaan sisälle, niin siellä sitä on. Tuosta nähdään myös vähän, että siellä tosiaan ensin se fosforihappo teki oman työnsä ja sitten mä vähän huuttelin sitä sieltä pois ja sen jälkeen on sitten laitettu tätä kotelosuojaa. Tämä kyllä niin kuin, se on tosi juoksevaa niin kuin siinä vaiheessa, kun sitä spraypurkista päästään tulemaan, niin se aika hyvin tunkeutuu. Se on semmoista vähän vielä innokkaan kuplivaa siinä, niin sitä kyllä aika hyvin varmaan tuonne koloihin menee ja sitten se jämähtää tämmöiseksi vähän niin kuin vahmaiseksi. Ja mulla olisi ajatuksena, että mä tuohon niin kuin pintapuolisesti laitan sitten vielä sitä suihkutettavaa alustamassaa sitten päälle, niin se ehkä vähän suojaa sitten, että tuo ei niin herkästi lähde tuosta kävelemään sitten, kun siihen vähän tulee kivisuihkua ja muuta, niin toivotaan, että se vähän auttaisi. Mun mielestä ainakin joku valmistaja näin suosittelee, että tuohon myöskin niin kuin, ei pelkästään koteloihin, vaan tähän niin kuin ulkopinnalle ensin kotelosuoja ja sitten se alustamassa, niin kokeillaan sitä. Aiemman videon kommenteissa siellä suositeltiin esimerkiksi sitä fluid-filmiä ja sitten oli tämmöisiä kotikutoisempiakin sekoituksia ja muita, mutta katsotaan nyt. Tätä oli helposti saatavilla ainakin, niin tuota mä nyt sitten sinne laitoin. Jotain tube-testivideota katoin, että fluid-filmiä parempi olisi vielä tämmönen CRC, joku Heavy Duty Rust Inhibitor, joku tämmönen tuote, mutta sitäkin nyt aika huonosti oli saatavilla kyllä. Mutta kai tilaamalla olisi tuolta jostakin maailmalta sitten saanut. No nyt täällä olisi tämä mahtava viritys paikallansa, eli joo, kyllä se tuonne vain sopi tosiaan tuo kiinnike tuohon ja siihen on sitten laitettu tämä liukuvasara ja mä jostakin on
netistä löytänyt tiedon, että kannattaa tuollaisella jollakin rievulla sitä kiskoa, niin saa vähän lisää vielä niin kuin vauhtia siihen touhuun. Ja ei sitten paukuta käsille niin lujaa sitten, koska tuota joutuu hetken aikaa tuossa varmaan heiluttelemaan. Niin. Kohta nähdään, pitääkö. No niin, katsotaan. Tässä on nyt vähän niin kuin väärä kätisyys mulle, mutta jotta tekin näette jotakin, niin sen takia mä oon nyt tällä puolella. Jos ei onnistu, niin mä vaihdan sitten toiselle puolelle, niin teidän vika, jos ei heti onnistu. Joo, katsotaan. Väitän muuten, että liikkuu jo. Jep, tämähän oikeasti voi jopa toimia. Joo. Sieltähän se tuli, jotta paukahti. Tämä oli hyvä hankinta, kuulkaa. Tämä oli oikeasti hyvä hankinta. Mun ei tullut edes hiki tällä kertaa ja mulla on siinä jo napa irti. Kyllä on kummallista. On todella kummallista toimintaa. No, ei tämä vielä valmis tämä homma toki ole, mutta tämä osio meni hienosti. Kattokaa se. Näin hienosti se vain tuli sieltä. Muuta. Mä ei tarvinnut, oliko 10 kertaa nypätä, niin sieltähän se jo tuli. Ainakin kaikilla videoilla mitä näin, niin ihan samalla lailla tämä laakerin sisäkooli jäi tonne napaan, niin sen voi irrottaa, mutta nyt ei oikeastaan edes tarvi, kun mulla on ne sekä laakeri että tää napauudet, niin aivan sama vaikka se jää tuonne. Sinänsä harmi, koska mulla olisi tähän jo työkalukin semmonen laakerin irrotusjuttu, niin kerrankin olisi ollut jo valmis työkalu tuohon, mutta ei tarvita. No niin, nyt tosiaan täällä näyttää tämän kaltaiselta. Ja kyllähän mun piti tuo vetari tuolta saada pihalle ja siitä johtuen mun piti muutama pakoputken kannake tuolta nyppiä auki, että sain tuota putkea vähän laskettua tosta ja nyt panin sen tuohon takaisin vähän sillä, että pysyy, mutta muuten ei vetaria tuolta välistä saa otettua pois, mutta ei se nyt paha homma ollut. Mutta seuraavana sitten tosiaan tämä laakeri pitäisi täältä saada sitten pihalle. Tosiaan se vetari oli täällä, se jäi niinku se pää tonne niinku laakerin toiselle puolelle, se oli ihan tuossa takana, niin mä en sinne mitään niinku sitten ulosvetäjää saa niinku tonne toiselle puolelle, niin sen takia mun olisi pakko ottaa pois. Mut niin, tässä on tämä lukkosokka tässä näin, se on aika jytky ja se on aivan totaalisen jumissa tuossa, niin se on mun seuraava operaatio saada se liikkeelle. Mä oon nyt jotenkin litkuja laittanut ja vähän rapsutellut sitä puhtaammaksi ja sitten koitin jo vähän kopistellakin, että saisiko se mitään liikettä, mutta toistaiseksi ei kyllä liiku ollenkaan. En tiedä, pitääkö ottaa sitten vähän lämpöä avuksi seuraavaksi, että sen saisi sieltä jollakin lailla nitkahtamaan liikkeelle. No ei onneksi aivan paha ollut sokkaa sieltä kuitenkaan pois saada. Koska tuossahan tuo on jo lattialla. Nämä oli vähän pienet nämä mun piihidit tuohon, mutta kyllä niistä nyt apua kuitenkin oli. Mä oikeastaan ensin sinne vähän tuolla käänteli ja väänteli ja sitten tungin vähän jotenkin ruuvimeisseli ja tuonkin sinne väliin, että sain sitä vähän kangotettua ja sitten lopulta sitten näillä otin kiinni ja sain sen sieltä pihalle. Se oli vaan niin tiukas siellä jotenkin ruostunut ja muuten vaan sinne jämähtänyt. Mä nyt vähän innostuin tästä liukuvasara-touhusta, niin mulla on nyt sitten tämä toinen setti täällä käytössä ja mä ajattelin, että olisipa komiaa, kun ei tarvitse tuonne taustapuolelle mennä ollenkaan könyämään, niin mä oon nyt tukkinut tuosta läpi tuon mustan osan, mikä menee siis tuonne laakerin toiselle puolelle ja tästä sitten kiristänyt tuosta noin, niin se tunkee sen puikon sinne syvemmälle ja levittää tuon toisen pään tuolta, niin se on nyt siellä nuon. Sitten tässä olisi tämä liukuvasara-työkalu, niin kokeillaan huvikseen ensin, että tapahtuuko tällä mitään. Kokeillaan ihan tästä vaan niinku käsin ensin. Mikähän se ääni oli? Ei etene. Ei etene tällä työkalulla. Toki mulla ei tuo rieputaktiikka vielä ollut käytössä, että en saa vielä sanoa. Ei se ehkä tähän on niin hyvä. Se jumittaa vaan jo. Riepu on vähän liian suuri. No niin, seuraava työkalu tulee sitten tuosta setistä. Ja sepä se onkin mulla kasattuna tässä jo valmiina. Tai ei se ole ihan valmiiksi kasattuna, mutta mä oon valinnut siihen nämä osat. Ja katsotaan tästä nyt. Täällä on tämä pultti, millä tehdään se työ. Tuossa on prikka vähän kitkaa pienentämässä ja sitten täällä on tämän näköinen laippa, tai miksikä tuota haluaa sanoa, mutta kuitenkin se tulee tähän
putkiloon sitten niin, että ne sopii nätisti yhteen. Noin. Eli se laakeri on tarkoitus vetää tämän sisälle. Eli tuo on sitten sen verran suurempi kuin se laakeri, mutta se asettuu sitten kuitenkin nätisti tähän niin kuin ruosteiselle kehälle. Laakeri mahtuu sieltä, tulee sen sisään. Sitten mä oon valinnut tällaisen vastakappaleen sinne, ja tämä on nyt sitten sen laakerin ulkoreunan kokoinen. Eli jos tätä sovitetaan, niin se mahtuu just sopivasti tuonne väliin sitten näin. Sitten vaan toi mutteri on sitten se, mikä sitten on toisessa päässä kiristämässä tätä hommaa. Kokeillaan tuolla. Se on nyt siinä, ja en tiedä miten se näkyy täällä. Mulla siis tämä kiintoavain toisella puolella pitämässä sitä isoa mutteria, ja kyllä tää niin kuin tällä isolla varrella niin kääntyy, mutta kyllä tähän niin kuin voimaa saa laittaa. Että kyllä se tiukasti siellä on. Ja aluksi menisin laittaa vähän liian suuren tuon työntökappaleen tuonne taakse, mutta sitten katoin, että mikä sinne oikeasti mahtuu. Se tässä nyt ei oikein näe, että tapahtuuko siellä jotain, mutta nyt tuntui semmonen jännä muljahdus, että tuntui siltä, että se niinku nitkahti eteenpäin se laakeri siellä varmaan. Kyllä siellä jotain tapahtuu. Joo, taas tuntui semmonen jännä. Ei ollut ihan niinku semmonen tasaisen lineaarinen tämä vaste tässä, joo. Kyllä se liikkuu siellä. Ja eihän tämä tässä enää niin kuin olisi kääntynyt, koska tämä tarvittava voima ei ole juuri lisääntynyt. Niin sitten pitää vain katsoa, että se oikeasti mahtuu tänne kuppiin. Kyllä se alkaa sitten vastustamaan. Vääntymähän tuo kupin reuna tuosta sitten viimeistään. Sitten huomaa, että oho. Käytetään saa hetken aikaa tässä pyöritellä, koska ei tämä nyt ole sillä superkevyttä. Pitää olla tätä jatkoa varten. Tässäkin mun mielestä oli, että pulttikone ei ollut oikein suositeltava, niin siksipä käsipelillä. Alkaa tuntua aika kevyeltä jo. Nyt taitaa olla valmista. Tässä nyt tuli taas vähän hikikin. Sen verran piti pyöritellä. Katsotaan minkälaista saalista tuli. Jännittävää. Siellähän se on. Siellähän se on. No. Se on irti ja tuossa on tuo. No tuo oli vähän liian pieni tuo, millä mä sitä pukkasin, mutta ei se nyt haitannut suuremmin tässä kohtaa. Niin pikkasen se meni näköjään vinoon sen takia nyt sitten tuolta. Mutta kun ensin tahtoo olla niin suuri, että ne ei mun mielestä meinannut oikein niinku sopia tuon, niin itse asiassa se johtuu siitä, että tuolla on tuollainen porras täällä toisessa päässä, joka supistaa tätä, sen takia se oli tällainen. Niin. Sinne piti laittaa vähän liian pieni tavallaan tämä. Tällä metodilla. No joo. Saiskohan tämän täältä vielä irti? Joo. Ei ollut pahakaan. Sitten vähän putsaillaan tuosta ja saadaan ruveta laittamaan uutta laakeria takaisin. Täällä on meidän hyvin jäähdytetty laakeri. Onkin muuten aika kylmä. No niin, vuorossa olisi vähän niin kuin käänteinen järjestys sitten, eli tämä hyvin jäähdytetty laakeri, niin työnnetään nyt sitten tonne tuosta sisälle. Noin. Mutta se ei ihan sormilla taputtelemalla sinne taida mennä, niin joudutaan ehkä laittamaan tämä työkalu siihen sitten vielä. Ei meinaa riittää pituus tuossa kepakossa, niin mä nyt koitan vähän laittaa tuosta alulle. Jonkinmoista lähentymistä siinä tapahtui. Menisikö se vaan tuolla pelkällä vastalevyllä tuolla? Ainoastaan pitää katsoa, että toi on nyt ainoastaan, mutta ainakin se pitää katsoa, että ei vahingoitu toi apsianturi tuolla, ettei siihen osuisi mikään. Tämä kyllä näyttäisi aika hyvin lähtevän liikkeelle. Hyvin on tämä palikka tuossa, tuntuisi, että se ei mene yli tuolta reunoista, niin
mukavasti tuosta ulkoreunasta työntää, niin ei rikota sitä laakeria. Ja ähdytyksen idea oli ainoastaan tosiaan tässä aavistuksen kutistaisi tuota laakeria, niin se menee sitten sen verran helpommin tuonne. Se nyt, en tiedä kuinka paljon käytännössä sitten tässä vaikuttaa, mutta mahdollisesti vähän jotain. Hyvä katsoa, että onko täällä kaikki ok. Nyt se on ainakin ok. Mä muutaman millin pakitin tuota apsianturia. Koskahan se on riittävän syvällä? Nyt. Nyt se on. Noin, sitten irrotetaan tämä ja nyt ei vissiin saa unohtaa sitä lukkosokkaa tuosta. Tuo mulla oli vaan toisella puolella tuo lätkä. Tää oli ihan hyvä tää mutteri. Tästä toi kierre alkaa vasta niinku, tai siis täällä toisessa päässä kierre alkaa niinku tuosta heti, mutta se loppuu tuonne puoliväliin, eli se kierreosa on vaan puolet tästä, eli sen mukaan paljon kun sitä jenkaa on tuolla niinku paljaana, niin voi valita, että nytkin kun sitä oli aika paljon, niin mä panin, että tavallaan toi tyhjä hylsypuoli meni niinku ensin, niin ei tarvitse pyörittää aivan niin paljon, kun se menee niinku heti tuonne pikkuisen syvemmälle ennen kuin alkaa pyörittämään sitä kierrettä. Niin ihan fiksu ajatus. Saisinkohan mä tämän tästä pätkäytettyä tuonne aivan niinku tästä vain. Tässä oli sellainen ongelma, että nämä on pihdit ei oikein niin kuin meinaa ylettyä tähän, mutta koitetaan nyt pärjätä. Ja tämä toimii niin kuin kaiken lisäksi väärinpäin. Ja sitten ei saisi rikkoa mitään. Se on paljon tämmöisiä hankalia juttuja. No niin, siinä nähtiin, että tuo meni melkein jo taputtelemalla tuonne sisälle ja laakerikin lopulta meni, kun oli oikeanlaiset työkalut, eli aivan täysin väärät, mutta kun ei kerran mulla ollut oikein sellaisia riittävän väkeviä niin kuin tuohon suuntaan toimivia noita lukkorengaspihtiä, niin, tai edes ollenkaan riittävän väkeviä sellaisia, niin se meni näköjään tuollakin lailla sinne. Mutta koitetaan nyt pökätä tuosta loppuun asti. En tiedä kuinka siihen nyt sitten nämä työkalut ylettyy, taitaa ne ylettyä. Joo, tuosta on hyvä pukata. Oikein hyvä. Eihän tästä olisi tullut yhtään mitään, jos ei olisi ollut sitä, no kumpaakin näistä settiä, eli sitä liukuvasaresettiä ja sitten tätä kyseistä, mitä nyt käytetään, niin aivan toivotonta olisi ollut. No onneksi oli nyt nämä tuohon ja sitten taas kiristyssuuntaan. Sinne se katoaa. Laakeri pyörii samalla ja saahan se siellä pyörii. Tässä kohtaa vielä mietin, että onko siellä nyt kaikki välissä, mutta on. Ja ei ole sitä vanhan laakerin koolia tuolla välissä, niin tässä pitäisi olla muuta kuin sinne vain. Tuosta vielä vähän kiristellään lisää. Oikein hyvä. Siellähän se. Mites se keikkuu tuolla lailla? Sillä vetarilla, kun se sitten vasta kiristyy. Koska se tuolta vähän niin kuin se koko laakarit sydämi niin kuin pikkasen pakittaa tuolta. No joo, ehkä se kiristyy sillä. Jotakin rasvaa tuonne työnsin sisälle ja koska ala-asteen puukäsityöopettaja opetti, että sormi on paras mutlari, niin sillä levitin sen sitten sinne. No tuossa aiemmin täältä paljastui myös semmoinen yksi vähän niin kuin ylimääräistä pärinää aiheuttava asia, niin katsotaan jos saisi sekin tässä samalla kuntoon.
Täällä ei pärise ES, vaan tämä tämmönen lämpösuojapelti täällä vaimentimen yläpuolella. Se nyt ei varmaan kauheasti näy täältä, mutta että se on vain hajonnut. Siellä on semmonen leveä mutteri, joka sitä pitää paikallaansa, niin se on vähän niin kuin mennyt siitä läpi. Niin katsotaan, jos sinne saisi jonkun, mikä pitäisi sitä paikallaansa. No niin, täältä kolosta päästään kurkkaamaan sinne. Eli tuolla on se, niin mä sain sinne viriteltyä tommosen ison prikan tuonne väliin, niin nyt se pysyy paikallansa. Eli toi niin kuin lämpösuojassa oli tullut niin iso reikä siihen, että se oli holahtanut läpi tosta niin kuin alkuperäisestä prikasta kautta mutterista, mikä tuossa on. Ja yllättäen mä sain sen irti tuon orkkiksen sieltä, että se ei ollut aivan vielä märäntynyt sinne kiinni, niin oli helppo sitten laittaa sinne vaan väliin vähän isompaa. Niin tuollapa tuo nyt sitten pysyy, niin pannaan tuosta verhoulut sitten takaisin paikalleensa vai. Muutenhan täällä nyt alkaa systeemi tulla taas lyönnissä, eli tuollakin oli taas uusi mutteri paikallansa. Oli tommonen sinisävyinen, joka tuli tuolla laakerin mukana, mutta mikäs siinä? Vetoaksilla, no eipä se paljon näy. Jarrut on taas kiinni ja näin, niin pikkuhiljaa saadaan homma pakettiin. No joo, nyt siellä on sitten myöskin alustomassaa laitettuna tuohon apurunkoon ja vähän muuallekin sitten. Siitä on vähän siellä sun täällä, mutta tuosta näkyy vähän. Sitten täältä alta päästään kurkkimaan kanssa jonkun verran, että palkki on muuttunut tuosta mustaksi ja jos mennään vielä vähän tuonne eteenpäin, tuolta näkyy vielä lisää. Siellä sitä kaunista mustaa pintaa on. En mä nyt sitten lopulta tuohon perään laittanut mitään sitten oikeastaan, että muuta kuin mitä siihen on sotkuja vähän roiskunut päälle. Toivotaan, että tuosta nyt tuli lisävuosia tuolle Pemarille sitten, että varmaan nyt oli siinä vaiheessa, että ei tuolla enää kauhean monta vuotta tarvinnut ajaa, niin se olisi ollut puhki tuo apurunko. Niin jospa se nyt menisi sen aikaa ainakin, mitä tuolla meillä ajetaan, jos ei se nyt sitten jostakin muualta porsi sitten ennen sitä, mutta sellaisen 3, 4 vuotta, 5 vuotta, jos tuo menisi vielä meillä, niin sehän olisi oikein hyvä, mutta mistä sitä tietää. 5 vuotta on kyllä jo niin pitkä aika, että voi olla, että tuo on sitten jo vaihtunut johonkin aivan muuhun, mutta jos nyt 4 vuottakin menisi, niin saisi nuo pari teiniä tuosta sitten ajokortit, niin katsotaan kuinka käy. No mä laitoin pyöräkki sinne nyt tuonne taakse kiinni sitten, eli tässä nyt periaatteessa niin kun olisi mahdollisuus lähteä nyt sitten testaamaan, että vieläkö vikavallo vilkkuu, mutta tämä ei nyt suinkaan vielä päättynyt tämä jakso tähän, vaan täällä on nyt vielä toinen ongelma, joka on tuttu jo entuudestaan, eli se on se, että tuonne auton alle ilmestyy pikkuhiljaa semmoista öljylammikkoa, ja se tosiaan, no se ei ole kivaa, ei ole yhtään kivaa, se ei vuoda niin paljon, että se nyt niinku sillä haittaa sitä kauhean usein tarvitsisi lopulta sitten lisätä, mutta on se tommonen liikkuva ympäristövahinko nyt sitten kuitenkin ja katsastuksessa varmasti tulee sanomista, jos se on märkä sieltä. No, niin vähän se vuotaa, että se voisi kyllä putsata katsastukseen ja sitten kun se on muovit päällä, niin sitä ei kyllä näkisi, mutta ei se nyt ole ehkä se pointti siinä, että saadaanko se sitten ujutettua katsastuksesta läpi, vaan se, että sieltä ei tulisi öljyä läpi, niin se olisi niinku se juttu. Niin käydäpä kurkkaamassa vähän tilannetta. Elikkäs tänne näin auton keulan alle. Tuossahan näkyy öljylammikkoa. Tuolta se näyttää. Tämän otin tämän ison muovikäikäleen sieltä pois ja sielläkin näkyy tuolla sitten, missä on just toi luukku, mistä sitten voi öljyt sieltä vaihtaa, niin se on siitä kohtaa just öljyssä. Tuosta vähän nähdään nyt tuonne öljypohjaan, niin kyllä se aika selvä on, että kyllä se juurikin tuosta propusta sitten vuotaa sieltä välistä ja vähän kerran jo kiristinkin ja en kyllä aio toista kertaa enää kiristää, niin koitetaan nyt tehdä tuolle jotakin muuta. No on tässä jotakin hyvääkin kuitenkin toisaalta, nimittäin se, että se ei vuoda mistään muualta. Öljypohjan tiiviste kun vaihdettiin, niin se on nyt ihan kuiva, että sieltä ei ole kyllä tullut enää mitään, että se oli oikeasti tarpeen ja hyödyllistä, että se on mukava huomata, että siinä ei nyt sitten turhaa työtä tehty sen kanssa, kun sitä työtä siinä jonkun verran oli. Edelleen tuolla on märkää, mutta se johtuu siitä, että tuosta sitä on valunut ja sitten lentänyt tuonne taaksepäin. Tämä on aika selvä juttu, mutta toinen juttu on se, että saadaanko tämä korjattua, niin se vähän jänskättää kyllä. No en ole kyllä koskaan varmaan tehnyt sellaista juttua, minkä meinaan seuraavaksi tehdä, eli ottaa tuolta öljyt pihalle ja lyödä ne samat öljyt sinne vielä takaisinkin. Koska tuolla on nyt niin vähän ajettu sen öljynvaihdon jälkeen, että ei ole, no mitähän, olisiko 500 kilsaa ajettu ehkä sen öljynvaihdon jälkeen, niin en kyllä viitti vaihtaa sinne vielä uusia öljyjä, siinä ei ole mitään järkeä.
Mutta siinä, jotta tässä olisi jotain järkeä, niin ne pitää saada puhtaasti sieltä pois, eli pitää nyt hyvin putsata sieltä se öljypropun ympäristö ja sitten olla täysin puhdas purkki, mihinkä laitetaan ja näin ja kaikki, ettei ei saada mitään epäpuhtauksia siinä samalla nyt sitten tuonne koneen sisälle vietyä. Niin. Sitten se ehkä voi olla ok. Tässä olisi tämä uusi öljyproppu ja tiivisterinkula siihen ja tämä oli Elringin osa, eli tarvikeosa, mutta laadukas valmistaja, niin toivotaan, että tämä olisi hyvä. Tämä on tosiaan erilainen. Nyt siellä on se Klokkerholmin öljypohjan mukana tullut proppu ja sen tiiviste. Ja en tiedä, oliko se sitten vaan huono se Klokkerholmin versio vai mikä siinä on. Ja käykö tässä niin, että mä vaihdan tämän ja edelleen vuotaa. Niin hauska nähdä. Mutta mä en tuolta tietysti Interwebsistäkin kyselin, että onko tämä niin kuin kuinka yleistä. Ja kyllä sieltä jotakin tarinaa vastaavasta löytyy. Ja mietin sitä itsekin, että pitäisikö siihen koittaa laittaa pikkasen tefloniteippiä siihen tuohon kierteisiin, mutta ei se toisaalta, kun ei siinä ole tarkoituskaan olla kierteillä tiivistää, vaan sen on tarkoitus tiivistää tällä prikalla, mikä on tuolla, niin sen takia vähän ehkä turhalta tuntuu sitten sitä yrittää, että jos ei tämä pidä, niin tuskin se sitten pitää, vaikka siellä olisi sitä teippiäkin välissä. Eikä siinäkään mitään, voisi sitä laittaa, mutta vähän hirvittää se, että onko siinä pieni chanssi, että sieltä voi sitten joku pieni suikalle siitä irrota ja päätyä sitten sinne öljysihtiin ajan myötä, niin sen takia mä en ehkä viittisi sitä laittaa. Niin mä varmaan kokeilen nyt sitten ihan niin kuin näin naturaalina vetästä tämän sinne. Jossakin mä näin, että näitä niin kuin on muovisiakin, mun mielestä se oli just tää N43-kone, niin että niissä olisi niin kuin muovisia tällaisia öljyproppuja, mutta en tiedä, katoinko sitten väärin, että onko se kuitenkin joku eri kone sitten, mutta ainakin tämä tarvikeversio oli ihan metallia ja sekin oli metallia se vanha ja tämä Klokkerholmin versio oli metallia ja tämä on metallia, niin en tiedä. No nyt on ölppäröt sieltä pihalla ja sitten tuo pultti tuossa tarkastelussa, niin katsotaan vähän miltä ne näyttää. Siellä on tosiaan nyt purkki täynnä öljyä. Mustalta se näyttää niin kuin täältä katsottuna näin, mutta ei se kauhean mustaa kyllä vielä ollut tuosta niin kuin lähempää tarkasteltuna. Ja tuolta se valuteltiin sitten pois, sieltä ei oikein enää mitään pisaroita tuukkaan näköjään. Tutustutaanpa sitten tähän pulttihommaan seuraavana. Eli tuossa se varsinainen proppu niin kuin on. Tarkasti kun tätä katsoo tässä näin. Tuossa näkyy tuota mustaa maalia tuossa niin kuin, kehällä tavallaan tuossa niin kuin kierteen ulkopuolella toi niin kuin, pinta, mikä sitten painaa sitä prikkaa siellä, niin se on vähän niin kuin epätasaisesti siitä niin kuin lähtenyt pois. Se on itse asiassa tuossa näkyy nyt tuolla vasemmalla toi reuna, niin siellä se maali menee niin kuin tonne reunan yli asti tavallaan. Se ei ole siitä lähtenyt, muualta se on niin kuin hioutunut pois tuossa, kun tämä on kiristetty. Että siinä vähän näyttää, että niin kuin, olisiko se tuo vasen laita tuossa nyt sitten niin kuin ollut vähän löyhemmin kiinni jostain syystä ja sitten se on sieltä vuotanut, että onko se sen verran niin kuin vino tämä pultin helma tossa vai mikä vai sitten se vastakappale tai se öljypohjan taso siellä vai mikä. No se on ehkä yksi. Sitten tossa on toi prikka, mikä siellä on välissä ollut. Tää on niinku se pinta, mikä on ollut sitä öljypohjaa vasten. Se näyttää mun mielestä ihan ok. Ei siinä ole mitään sen kummempaa. Mutta sitten tuossa on toi pinta, mikä on ollut sitten sitä pulttia vasten, niin siinä näkyy tuollaisia niin kuin poikittaisia naarmuja, ainakin yksi isompia, jotenkin vähän pienempiäkin, että tuolla niin kuin tavallaan tällä hetkellä niin kuin kello 11 suurin piirtein näkyy toi suurin. Että toi voisi tietysti kans olla semmonen, mikä olisi sitten uittanut sieltä pikkuhiljaa välistä, vaikka tuo onkin tosi pieni, mutta en tiedä riittäisikö toi sitten pääsisi tuolta sitten vuotamaan. En tiedä. Kurkataan vähän vielä tätä öljypohjaa ennen kuin laitan ton propun siihen paikallensa, niin siinäkin näkyy tollanen niin kuin kuvio, jos sitä pyyhkäisee tuosta nyt sieltä taas vähän tippaa öljyä, mutta se on siis tuon värinen, siinä ei ole mitään varjoa eikä öljyä sillä lailla, että siinä on eri lailla kiiltää tuosta tuo yksi kohta, kun sitten tuo toinen kohta on vähän tämmönen ruskean sävyinen, niin mietin sellaistakin, että tuossa nyt varmaan on ollut niin kuin maali tavallaan tuossa, mistä se nyt on lähtenyt, että jos siinä on sekä siinä pultissa, tai no niin, itse asiassa ei se, siinä pultissa on se, joo, niin siihen tulee väliin kuitenkin se prikka, mutta että kun sitä on kiristetty, niin se olisi sitä maalia tavallaan niin kuin rullannut yhteen kohtaan sinne, kun sitä on tuosta irronnut niin tavallaan enemmän, ja sitten se olisi sen takia niin kuin jäänyt sitten vinoon. En tiedä, on vaikea sanoa.
Tai sitten on tietysti, että jos tuo pinta vaan ei kerta kaikkiaan ole niin kuin tasainen, että tuo kierre on vino suhteessa tuohon pintaan, niin toivotaan, ettei se nyt niin ole. No nyt on tämä niin kuin madallettu matalaprofiiliversio, eli tuo uusi pultti siellä paikallansa sitten ja kiskaisin oikein momenttiin sen ja yllättävänkin tiukalle, 25 Nm se oli tosiaan, niin en tiedä oliko se edellinenkään aivan noin tiukalla kuitenkaan vielä. Tai ainakin jostakin netistä menen löysin tuon 25 Nm, että toivotaan, että se on oikein. Vähän jo hirvitti tuossa kiristää äsken, mutta ehkä se on sitten, että kun tuo on tämmönen peltinen öljypohja, että siihen saa oikeastikin vetää vähän tiukemmalle, että ehkä se noissa alumiinisissa voi olla vähän vähemmänkin, mihinkä on tottunut, niin niitä ei uskaltanut kovin tiukalle laittaa. Mut joo, katsotaan nyt sitten. Oli syy mikä tahansa, niin toivotaan, että se nyt pitää, niin pistetään öljyt takaisin. Ei käy mitään. Ruveta mitään suppilovirityksiä tähän virittelemään. Suppilovahveroita tai ratteja, niin ei muuta kuin siitä vain. Näyttäisihän se sinne oikeaan koloon menevä. Helpompi tästä on kaataa kuin sellaisesta öljypurkista oikeastaan. Ei sieltä ainakaan heti tullut pohjasta mitään läpi. Mutta se nyt toki vaatii, että vähän ajetaan lämpimäksi. Niin se nyt varmaan sitten seuraavaksi. No niin, pienet testiajelut on tehtynä. Kävin tuolla semmosen 10 kilometriä pörräämässä nyt talvisessa kelissä tuolla Pemarilla. Ja joo, tulokset nyt sitten näiden korjausten jäljiltä ihan hyvät. Nyt se näyttää siltä, että tuolla on aivan valloittavan, mahtavan huikeasti nyt sitten pysynyt öljyt kaikki sisällä. Eli ei ole yhtään märkä toi öljypropun ympäristö, niin tuo on hyvä. Nämä taisi olla ihan ok ruuvailuja tällä kertaa. No kyllähän tässä nyt aika kauan meni. Ei enää ollut mikään yhden illan juttu, että tämä on viettänyt täällä tallissa nyt aikaa. Jonkin verran, kun on pitänyt noita kamojakin tässä hankkia välillä, mutta taas on menty eteenpäin ja kiitoksia, jos olet eteenpäin menoa jaksanut seurata ja kanavahan saa myöskin tilata, jos semmoisesta tykkää ja näin, niin me sitten taas katsomme, mitä seuraavaksi tämän kanssa tapahtuu ja on tässä taas vika päällä nytkin, että eiköhän me nähdä taas hetken päästä. Eli moro!